onko se vähän huonosti kitketty se ruusupenkki? Voi että Pekka huohottaa siellä. Menen makaamaan varjoeläkä siellä. Suu auki pitää huohottaa. Se on kana silloin, kun se on kuuma, niin se huohottaa tuolla. Suu auki. Ja pikkusetkin vielä. Käske se musta pois jo siitä persuksesta. Sekin siellä lämmittää. Nää on ollut... Nää on yhdessä hoitanut noita lapsia. Oottakaa, kohta siellä on ruusut kukassa, jos ei ötökät syö sitä en. Siinäpähän hoidatte ensin noin vesiheinät pois. Kanoilla samoin kuin lapsillakin niin, tai muillakin elukoilla, niin pikkuset saa rauhassa olla. Niitä ei hätytellä eikä kiusata. Eikä. Se on kätevää noin ihmisellä, kun niitä voi kiusata sitten lapsiakin ihan miten lystää. Mutta elukat on sen verran fiksumpia vissi, että niitä ne ei kiusaa omia pikkusia. Päinvastoin niitä suojellaan kaikella tavalla. Kyllä siellä saa. Perkele pikkunenkin siellä räpistä. Toinilla on herkkua toi vesiheinä. 30 on lämmintä, että kyllä täällä tarkenee. 31 taitaa on. Heti juhannuksen jälkeinen arkipäivä. Ehkä munkin joku tuuletus pitää järjestää noille. Mä varmaan rääkkään näitä kanoja, kun ei ole järjestetty ilmastointia niiden kanalla. Nämä on viisaita nämä. Emmat ja Mariat, kun ne tietää kanoiltakin varmaan, että mikä niillä on parasta ja hyväksi. No niin, se on myllätty tämä. Sitten seuraava. Menettekö seuraava? Halipat suijaa.